Morjesta vaan kaikille täällä tätä päivää ja se on nyt niinku maanantai iltapäivä melkein tässä puolillaan ja mä tuossa lupasin laittaa pari Bengalin tiikerin limmaria tässä, niin laitetaan nää nyt tästä. Tää on taas Bengalin tiikeri. Bengalin tiikeri lähti siitä, kun mä sain Tieteen Kuvalehden mukana tänne. Ja sitten mä esittelin tämän videolla, joku laittoi lisää, että mä kerään Bengalin tiikeristä, niitä alkoi tulee enemmän tätä Bengalin tiikeriä. Että mä kerään tätä. Sitten mä mietin, että mitä mä keksin, niin mä vaan tein tämmösen. Se otettiin tästä levyn kannesta, tästä näin. Niin. Joo, ihan siitä saadaan nyt noin hyvät. Ja joo, päivä on mennyt ihan mukavasti. Tässä on nyt kahvit on juotu ja tossa ajattelin, että jos vähän ulkoilisi tänään ja paljon muuta, niin katsotaan jos pelaillaankin. Niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. No niin, se olisi torstai-iltapäivää tässä. Te ootte varmaan oottanut tätä. Pihemmittä puheita tehdään siitä tuotetesti. 4/5 tälle. No sen kummempaa tässä. Niin. Joo. Katsellaan tästä taas eteenpäin. – 15 vuotta sitten. Tässä on niinku tää. Tosta halkes pohja. Tästä kahvinkeittimestä halkes pohja. Nyt kyllä vitu. Mä nyt höpötin tossa sillä, että hitto kun pohja halkesi, siihen tuli särö tohon pohjaan. Niin. Joo, pohja halkes oikein kunnolla tosta. Napsahti vaan ja halkes pohjani. 2008 niin tuli keksittyä vaan tämmönen nimimerkki kuin Niilo 22. Ja sillä ollaan nyt menty sitten pitkään. Niin kuin. Aikalla siinä ensimmäisten joukossa, mitä Suomessa on ollut tekemässä, että siellä on varmaan muutamat jo tehnyt jonkun verran, mutta en ole ainakaan itse löytänyt hirveästi, että ketä siellä. Mun itsellekin se oli uusi juttu, toi YouTube. Mä olin kuntouttavassa työtoiminnassa, kun Onni tuli sinne sitten, niin siinä ollaan sitä tutustuttu. Joo, tuo kirjoituspuoli on. Joo, no siinä kirkolla on sitten se paikka. Meistä tuli hyvät kaverit ja sitten Miksu on alkanut tubettaa, niin sitten mä voin tubettaa. Siinä on yksi. Onni ja Mio 22. Ja täällä. No, tuliko siitä hyvä? Tuli tästä ihan jees. On se. Ihan hyvä. Ihan ok kahvi. Ei huono. Ihan 5/5 kahvi mun mielestä. Joo, siitä saa tosi hyvän kuffeen. Joo. Ihan hyvin tehty. Mä en tiedä ruotsalaista toi. Mut silti hyvä. Esimerkiksi Välipaarissa, niin sielläkin on mun ja Niilon faneja aika paljon. Ne myös kysyy, että niin, miksi Miksu ei tullut mukana, niin mä sanoin, että se ei oikein juo ollenkaan enää. Ruvetaan maisteleen ja ryypiskeleen. Tästä se lähtee. Ai että on pehmeetä. On niin pehmeä, kun on vähän ollut kylmässä. Niin. Kun ei ollut mitään töitäkään eikä mitään muutakaan, niin melkein sitten päivät melkein oli siinä, että tuli sitä kaljaa juotua sitten. Niin. Tai ei se kaljakaan niin hyvä ollut sitten, niin mä ajattelin, että sen voisi ihan lopettaa sitten sen alkoholionni ja liikkua. Ja silloin tuli aika lailla aktiivisesti pyöräiltyä silloin, että se meni ihan kivuttomasti sitten, että se oli semmoista, että se maistui niin pahalle sitten ja sitten mä päätin, että nyt se loppuu. Niin. Mä kävin ekan luokan 2 kertaa ja sitten mä siirryin
niin kuin viidennelle luokalle niin kuin tommoseen niin kuin erityiskouluun sitten ja kävin sen kautta sitten koulun loppuun sitten. Ja ammattikoulukin oli semmoinen erityispuoli sitten toi. Ja tuossa 2008 mulla todettiin toi oppimiskykyhäiriö, katsottiin sitten, niin se todettiin sitten. Niin. Se on vähän niin kuin sillä, että niin kuin ei opi niin kuin muut oppii, vaan töissä täytyy olla semmoinen avustaja, joka vähän niin kuin auttaisi. Ja käytännössä niin kuin käsillä tekeminen, ei mikään semmoinen, että ollaan niin kuin luokassa ja joku puhuu ja tämmöistä, vaan niin kuin tekemällä oppii enemmän, että kun tehdään jotain. No niin, tervetuloa vaan lauantain iltaan. Ja ei sitä tarvitse, kun kamera pistää päälle, niin aiheet tulee siitä, että mitä nyt tapa on sitten. Niin. Ei siinä ruveta sillain käsikirjoittaa että mitään, että vaan kamerat päälle ja aiheet tulee siitä, kun kamerat pistetään päälle. Niin. no, tänne alkaa tulee jo semmonen vähän semmonen voimakkaan pierun tuoksu. Semmonen. Ja sekin sai hyvää palautetta, kun mä puhuin tosta, että kun on toi lukihäiriö, niin siitäkin moni sai sitten niin kuin koppia, että kun uskaltaa puhua siitä ja kertoa, että vähän vaikeampaa on sitten sen kautta, niin se tuo niin kuin sitä niin kuin semmoista, että muutkin voi samaistua tuohon, että kun ei sitä uskalla kukaan puhua niin kauheasti, että jos on lukihäiriö, niin sitä ei kukaan viitti sanoa, niin kuin puhuta siitä. 1 Snickersi ja vielä 1% rasvaa. Pearmint. 59 kommenttia. On tämän aika hyvin niin kuin kaikenlaista kommenttia. Että Suomen komein oli tossa ja yläpeukkuja, alapeukkuja. Sanotaan, että YouTubettaminen, joka tekee videoita, niin ei olisi oikeissa töissä. Ne on antanut olla sitten omassa arvossa, ettei niihin jää keskittyyn. Että kun osa on jäänyt niihin, niin sitten ne lopettaa tai ei niin kuin pysty keskittyä, kun tulee liikaa negatiivista, niin tulee liian kauhea ryöppy sitten siinä. Tuossa on nyt toi, mikä mä sain nyt sen, kun tuli toi 100 000 tilaajaa, niin saa tilattua tän, missä lukee just, että on saanut ton. Aluksi mä ihmettelin, että onko mulla 100 000, kun siellä oli, mutta että onko joku niitä botteja ostanut sitten, että onko botteja vai että mikä se on sitten. Sitten mulla oli siellä se, kun mä laitoin, että saan ton tilattua ton sitten, että ne tarkistaa, että onko tullut se täyteen.